Okei. Pase. Ui, varovasti. Kello on jos mitä se on 9:30 illalla ja nyt vasta lähdettiin reissuun ja mennään vähän seikkailemaan koirien kanssa. Lähdettiin yhtäkkiä, päätettiin, että, tai siis minä päätin, mutta että me lähdetään nyt sitten seikkailulle, mennään vähän Jämijärvelle, niin ei olekaan sitten viimeksi kun huhtikuussa käyty vetämässä, mutta huomenna aamuksi on luvattu niin viileitä ilmaa alle 10 astetta, niin nyt on sitten hyvä lähteä vähän vetämään että otettiin kickbikit mukaan ja kaikki, että nyt päästään taas vetohommiin. Ja joo, hei. Vähän tuli äkkilähtö tänne lähettiin suunnilleen vartti meni, että mä pakkasin kaikki koirien vetovehkeet, meidän ruuat, vaatteet, kickbikin otin mukaan ja kaikki, niin nyt sitten päästiin lähteä vasta näin myöhään. Mut sataa ihan jumalattomasti, toivottavasti te kuulette mitä mä puhun, kun vettä tulee niin perkeleesti ja täällä on ukkosmyrskyä luvattu ja ei ole vielä ihan pimeetä, mutta ihan hyvin näyttää nää. Mulla on yksi ylimääräinen valo tuolla katolla, no nyt en pääse näyttämään, mutta jos nyt katsoo sitten laittaa pitkät päälle, niin kyllähän näillä näkee ihan sairaan hyvin. Jaha, tää on oikein kunnon perunapeltoa. Jos tää on tämmöstä koko matka, niin kylläpä muuten näkyy hyvin. Valot on kyllä mahtavat. Varo peuroja koko ajan. Niitä täällä liikkuu aika paljon. Huomenna onneksi toivottavasti on parempi keli, ettei ole tämmöistä paskaa. Onkohan täällä ketään tullut yöksi muuta kuin me? On kyllä vähän sotkusta täällä nyt, kun en ehtinyt siivoamaan autoa ja tästä puuttuu tuo lattia kokonaan. Nyt koirat on nyt ihan hienosti syösyinä ja just laitoin tonne itselleni ruokaa ja tänne tuli pari muutakin tänne alueelle ja koirat nyt syö vähän tossa ja sitten me mennään nukkumaan ja huomenna aamuna sitten aikaisin herätä. No niin, nyt on aamukahvit juotu ja aamupala syöty, mutta yöllä vähän oli kylmä, nukuin huonosti. Tuli kylmä ja huomasin, että mulla ei toi diesel-ilmalämpöpumppu, polttoainepumppu toiminut. Mutta nyt ollaan tuolla, täällä on porukkaa, alkaa olla tosi paljon jo. Kello on 6:50. Täällä on reenit. Semmoset ohjatut treenit vetojuttuihin. Paikkaa! Paikkaa! Paikka! Paikka! Ohi!
Oikein. Mennään tänne. Seis. Ei vielä. Edi ei vielä. Ei vielä. Nuka ei vielä. Okei. Vasen. Mene. Hyvä. Ui, varovasti. Hyvä. Kova nuka. Hyvä. Nuka. Pysäytäänkö? Vasen. Nuka menee. Mene. Vasemman kautta. Älkää juoko siitä. Mennään. Mennään tänne. Reun. Ei mennä vielä. Pidetään paussi. Tauko. Ei. Tauko. Paikka. Paikka. Tassu. Paikka. Ei. Odottakaa. Ei. Nuka ei. Paikka.
Paikka. Paikka. Valmis. 3, 2, 1, aja. Ne menee. Ota kiinni se. Hyvä. Disney jaksaako? 6. Mennään. Disney, oot solmussa. Disney, oot solmussa. Tassu. Tassu. Disney, tassu. Okei. Up, up. Muka, oot solmussa. Käänny tänne päin. Hyvä. Disney. Nää hiljempaa, jos ei jaksa. Ohi, ohi, ohi. Hei, jäittekö siihen? Koirat katseli, mitä te katsotte? Me ei mennä enää uutta reissua. Ei mennä. Tämä on sitä lentokenttäaluetta. Tultiin nyt tähän vähän, kun näiden kanssa ei oikein voi tuolla rauhassa kävellä, kun nämä perseilee aina. Tää on tätä Hämeenkankaan aluetta. Täällä on myös sitten löytyy puolustusvoimat harjoittelee tuolla niin kuin tuolla päin. Että aina välillä täällä ei sitten autolla kanssa saa kulkea, kun ne ajelee täällä. Harjoittelevat. Niin. PV-hommia sitten täällä. Tulkaa. Tuolla on se meidän reeni. Paikat näkyy noin autot tuolla. Niin siellä.
Kuuluu hyvin nuo koirien äänet tänne asti. Vaikka ollaan jo aika kaukana tuolta. Hienon näköisesti vaan, niin tää on niin korkealla verrattuna tuonne muualle. Alkaa pian vettä sataa. Monessa kohtaa ja tuolla tulee vettä ja tuolla tulee, tuolla sataa. Tuolla sataa.